kaksi jätkää on. Hyvä Bobby! Kun niillä on veskat pallo, niin pidetään ne äijät. Hyvä! Mennä uutavaa! Hyvä oli! Hyvä! Hyvä oli! Kesket nousee! Takas peli! Hyvä! Hyvä oli! Keskelo! Hyvä! Näis pois! Minähän syöttää. Keskelo! Hyvä oli! Mene hyvä! Hei! Vastaava! Junoro! Vedä vaan! Hyvä oli! Hei! Alamalle! Hyvä! Pidä vaan! Oikea laita! Tila pois vaan! Pysy mukana! Päästä ohi! Pois vaan! Ei mitään. Ei oikein tekee maali. Mene ylös! Mene! Ole päällä! Pois vaan! Varo! Siivotaan pois vaan noin sanat. Veto! 2-0. Oh. Korostaa vaan! Hyvä oli! Ei vittu. Oikein tulee näköjään sukussa. Vetää pelaa nyt! Hyvä! Varo! Hyvä! Hyvä oli! Sit menee! Hyvä! Mene ylös, mene alas. Joka puolella. Katso vaan! Ai! Joo! 5 enää! Pois Matikkaa! Päät ei painu! Oi! Ohi vaan! Älä sukille sit jos ei muuten mut. Tomppaa! Oi Mäkkänen! Ai Tomppa! Ihanaa! Seinä. Veto vaan! Ai joo! Kantaa aina iso tapuarittelu. Tila pois hei! Jauhko oli! Ota näkyy vähän alempaa vielä. Anna päästä ohi! Veto pois! Oi. Juha menee! Hyvä oli! Saa vetää! Mennä vaan! Vasurilla! Vetoja! Hyvä just noin! Äkkiä junior juoksee! Ei. Vittu mikä peli jätkä tei!
Myyrähin lasit. Tää oli ihan hyvä. Mitä yksi olisi kuidon kanssa? Voi Jeesus. Sitten se rupes mulle rääkkää. Jotain, tätä vaparia. Voitko nyt syytä, kun mä sanoin? Joo, sori.